valtuuston kokous alkaa ja todetaan ensin esteilmoitukset. Esteestä on ilmoittaneet valtuutetut Sini Vainio ja Arne Mustonen. Esteet hyväksyttäneet todetaan ja varavaltuutetut Vainio, Joakim Ulbeck läsnä, Mustonen, Soile Tonteri läsnä. Ja sitten todetaan läsnäolo painamalla läsnäolon nappia. Todetaan, että läsnä 42 valtuutettua, esteestä ilmoittamatta valtuutettu Jeremias Rantanen ei ole läsnä. Valtuusto todettaneen kokouskutsun ilmoituspäivä olisi 23.5. ja todettaneen valtuutettujen lukumäärä ja kutsumistapaan näiden laillisesti puoluekutsutuksi ja päätösvaltaisesti. Ja toisenkirjan tarkastajiksi esitän tähän valtuuston kokoukseen valtuutettuja Katja Saraketo ja Jorma Tanninen. Valittaneen valittu